Pystytäänkö me kuluttajat nyt hengähtämään senkaan ja luottaa siihen, että sähkön hinnat ei pomppaisi ainakaan enää niin kuin pidemmälle jaksolle tulevaisuuteen niin kuin koholle? Mitä hintoihin ja niiden tavallaan ennakoimiseen tulee, niin se ei ole sellainen paikka, missä haluaisin tai pystyisinkään kommentoimaan yhtään mitään, mutta niin kuin ilmiönä vaan aiempaa, niin mun mielestä se oli niin kuin tervettä, että siitä hinnasta puhuttiin ja miten se ohjasi ihmisten käyttäytymistä. Mun mielestä se oli tervettä, että ihmiset alkoi puhua siitä, mitä energia maksaa. Mä ainakin niin kuin diplomi-insinööri taustaisen tykkäsin siitä, että ihmiset puhu rakentavaan sävyyn energiasta. Että niitä yhtäkkiä alkoi kiinnostaa se, koska silloin oli joku hinta, mikä heitä alkoi ohjaamaan. Niin siinä oli oma terve elementtinsä.